Action! Tässä on tää meidän kuvauslokaatio. Aivan mieletön lokaatio, sopii täydellisesti tällaiseen revittelyyn. Ja tässä on oikeastaan meidän tiimi. Otetaan tällainen portrait shot, eli tässä on meidän tää koko tiimi, joka tosiaan koostuu pelkästään rautasista ammattilaisista. Kokeillaan sitä panorantishottia, mikä oli se visio niinku. Näkyy sieltä ylältä niinku alas. Mutta ei tää nyt toimi, kun Sepi on kuvassa. Meillä on ihan maailmanluokan työkalut käytössä. Kyllä. Vaikka tää on niinku pieni produktio, niin meillä on kuitenkin ihan world class tools. Kyllä. Joo, eli me suunnitellaan nyt päiväagendaa Evernotella tässä. Käydään läpi tätä yhteistä agendaa, mitä jatketaan pilkan tekoa. Aamupäivä sujunut hyvin. Ollaan saatu erinomaista materiaalia purkkiin. Useita niin kuin hieman yllättäviäkin kuvakulmia. Ja mielettömän upeita snap-zoomia. Tästä sanotaanko näin, että tästä on hyvä jatkaa. Käytiin vähän tiimin kanssa latailemassa akkuja. Nyt on kaikki energiatasot noussut sinne normaalitasolle. Tässä oli aamupäivällä pitkä kuvaussessio. Kaikilla oli vähän energiatasot ja lämpötasot alhaalla. Käytiin lataamassa ne. Meidän oikeastaan kaikki tiimin jäsenet on todella nälkäisiä elokuvantekijöitä. Ei tää muuten tää homma ei vaan toimisi, jos jengi olisi sillä, että jäähän niinku syömään tänne pullaa. Et sellaiset tyypit saa kenkää meidän tiimistä. No niin, sitten lähdetään. Mulla ei ainakaan riitä rohkeus ajaa tästä täysiä läpi, se on ihan varma. Tosiaan tilanne on tällä hetkellä se, että saatiin nyt otettua tää eteisaula, tää main entrance-alue, saatiin helvetin hyvää kuvaa. Seuraavaksi olisi tarkoitus siirtyä sitten tonne välitasanteelle, mutta sitä ennen energiatasot on nyt niin matalalla, että nyt on pakko käydä lataamassa vähän akkuja. Ollaan hyvin nukuttu yön jälkeen taas palaamassa setille. Ja energiatasot on taas maksimissa. Ollaan psyykattu itsemme siihen, että tänään tulee niinku, eilenhän oli aivan saatana hyvä kuvauspäivä, tänään tulee vielä parempi. Et ei niinku todellakaan voida sillä, että jos yhtenä päivänä tulee hyvää matskua, niin jos me sit ajatellaan sillä, että no tää nyt oli tää paras taso, mihin me pystytään, ei todellakaan. Ja jos ei pyri parempaan, niin sit jää polkemaan paikalleen. Et me voidaan tällä alalla jäädä polkemaan paikalleen. Ei todellakaan voida. Mutta jonkinlaista sellaista lisäpsyykkausta kyllä tarvitsisi vielä. Pystyisit sä, Hannu, sieltä kameran takaa niin läppäsen mua poskelle oikein kunnolla. Niin noin. Tosta saa sellaisen hyvän hyvän sykkeen. Läppäsen vielä kerran poskelle ja sano, että filmaa koira. Filmaa koira! Just noin, vittu kovempaa! Koira filmaa! Hyvä, helvetin hyvä. Nyt me ollaan aivan saatana psyykkautuneita. Kaikilla on niinku adrenaliini. Mä oon huomannut, että silloin tulee niinku parasta matskua, kun on vähän adrenaliinia verässä. Meidän täytyy, Hannu, miettiä, miten me lähdetään niinku jatkaa tätä meidän storyboardia tästä. Niin. Mehän jäätiin tähän rampille. Joo, niin jäätiin. Ja mä mietin, että tästä saisi sellaisen helvetin niinku dramaattisen kuvakulman, tiiätsä, kun se auto tulee sieltä rampilta sellainen tavallaan vertauskuva tälle, että se auto maailmaa vastaan niinku kohti haasteita, niinku se ylämäki niinku voisi symboloida tällaisia niinku ulkopuolisia haasteita. Eli voittamalla ne omat sisäiset haasteensa pystyy niinku voittamaan ne ulkoiset haasteet. Kyllä tässä niinku täytyy olla vähän syvällisempiäkin. Ja niinku tähän ikään mennessä, niin jos ainut mitä meillä on antaa maailmalle on niinku taas yksi rälläyspätkä, niin ei todellakaan. Ei me oltais päästy tähän asemaan, missä me nyt ollaan tekemällä jotain rälläyspätkiä. Joo, just tultiin tänne vähän latailemaan akkuja. Niin lämpötasotkin oli tietty aika matala. Niin tässä kun ollaan koko päivä katsottu sitä parkkipallin sisäpuolta, niin hyvä välillä niin laajentaa omia horisontteja, hakea niin muitakin näkökulmia. Siinä tää niin Hesburgerin parkkipaikka on tosi niin stimuloiva. Joo, nyt on syöty ja ladattu lämpö- ja energiatasot. Ne on taas
taas kohillaan. Edelleenkään seppiä ei näy missään. Nyt ollaan menossa takaisin setille vajaalla miehityksellä. Toki se, että meillä on vajaa miehitys, niin ei tarkoita, että meidän taso kärsisi, koska sitten jokainen vaan antaa sen puuttuvan prosenttiyksikön verran sitä panosta siihen pottiin. Että kyllä niin kuin sama taso on jatkunut. Kuvausaika rupeaa vähän käymään vähin, mutta sekään ei ole ongelma, koska sitten me vaan kiristetään tahtia. Siellä se idiootti ohjaaja. Luulee olevansa joku. Mä tekisin tämän produktion niin paljon paremmin itse ilman tollaista pelleä. Nyt on vähän teknisiä haasteita, eli meillä rupeaa olemaan akusta energiatasot aika matalalla. Eli vaikka miesten energiatasot on korkealla, niin akun energiatasot on ihan tyhjät, eli nyt tarvii vaihtaa akku. Nämä on tällaisia haasteita, minkä kanssa joka ikinen elokuvia tekevä joutuu jossain vaiheessa uraansa painiskelemaan, tai sitten on vain yksinkertaisesti huono elokuvantekijä tai kuvaa väärissä lokaatioissa. Haastetta pitää aina olla, ikinä ei saa kuvata liian helpoissa lokaatioissa, koska silloin se lopputulos on tylsä. Ja kuka oikeasti haluaa katsoa tylsää paskaa telkkarista? Tässä vaiheessa on helppo hymyillä. Kuvaukset on nimittäin nyt purkissa ja nyt vaan tarvii ottaa matsku ulos. Ja sit alkaa se niin kuin todellinen työhön alkaa vasta nyt. Elikkä editointivaihe, taustamusiikit, kaikki tällaiset nyanssit. On ollut niin kuin raskaitakin hetkiä tässä projektissa. Pelkkää ruusulla tanssimistahan tää ei oo ollut. Eli me jouduttiin Seppi irtisanomaan. Kaverista ei tähänkään hetkeen asti kuulunut yhtään mitään, eli me tehtiin 2 miehen junittina nyt sitten tää projekti loppu ja se aiheutti tiettyjä haasteita. Jokainen voi lähteä niinku ryyppäämään naiskentelemään, mutta seuraavana päivänä pitää jumalauta olla sillä sovitulla kellon lyömällä, pitää olla siellä setillä. Ja tässä tiimissä tällaista ei niinku toista tulla katsomaan, eli Seppi on näillä puheilla erotettu. Pistä pyörimään. Joo, toi tosta täytyy ainakin uusia. Toi täytyy uusia. Toi täytyy ottaa uusiksi. Joo, en mä voi mun nimeä niinku... Kai nyt tiedät kuka mä oon, sitten mulla on nimi tällä alalla. Laita stop. Me voitais leikata tähän niinku kuvia tosta Muistatko silloin 90-luvulla, kun toi Neuvostoliitto hajosi, kun oli niitä tankkeja siellä että niinku yllätetään katsoja sillä lailla, että hei, luulit sä niinku kattavasi jotain teinipoikia, jotain tällaista vittu egon boostaus rälläysvideoa, ei todellakaan. Mä tarviinko nyt lisää audio? Ei vittu. Toi vitun idiootti-ohjaaja tulee sit pätemään. Mä en tiedä mistä tollasia jätkiä löytyy. Alkaa kyllä vähän tuntua, että ei tää elokuva-ala ole mun juttu. Ja siis, jos tällä alalla on niinku enemmänkin tollasia uunoja, niin ei. Mä menen vaikka jonnekin ihan samaa, vaikka jotain lehmiä lypsämään. Kyllä elokuvan tekeminen on niinku vakava asia. Se on elämän ja kuoleman juttu mulle henkilökohtaisesti, että jos joka päivä ei haasta itseään, joka päivä ei astu ulos omalta mukavuusalueeltaan, ei voi olla mitään kehittymistä. Ei synny konfliktia. Kaikki hieno taide syntyy konfliktista. Ilman konfliktia ei voi olla mitään mielenkiintoista. Tässä on ollut konfliktia, tässä on ollut haasteita, tässä ollaan astuttu ulos sieltä mukavuusalueelta. Ollaan oltu nälkäisinä liikkeellä. Semmoinen pieni huolenaihe kyllä tästä ehkä nousee niin kuin elokuva-alan tulevaisuuden kannalta. Että mitä tälle alalle mahtaa käydä, kun nämä nuoret kollit, kenelle niin kuin mäkin annoin mahdollisuuden. Mulla oli tää Assari, tää Seppi, ja sitten oli tää Hannu, kun se nyt oli, joka lähti jonnekin huitelemaan. Mutta mä annoin mahdollisuuden näille nuorille jätkille ja ne petti mun luottamuksen kyllä todella raskaasti. Mutta siitä syntyy just tää haaste, mistä tulee tää taide. Kun astutaan sieltä niinku mukavuusalueelta ulos ja uskalletaan mennä sen Assari eteen ja sanoa, että hei, toi sun työnjälki on paskaa. Ja tuolla editointihuoneessa äsken niin mun oli pakko tehdä se, koska se Assari meinasi niin kuin
tai siis tää editoija meinasi pilata koko projektin niin kuin editoimalla siitä jonkun vitun tällaisen teinien niin kuin macho-fantasia RC-revittelyvideo, vaikka niin kuin me ollaan tekemässä taidetta, missä on niin kuin aiheena toi niin kuin ihmisen kehittyminen paineen alla, konfliktit ja niin kuin tää intohimon niin kuin tää raastava voima, joka on niin kuin se liikkeelle paneva voima kaikessa, mitä me elämässä tehdään. Täytyy tehdä tää projekti itse ja valita jatkossa tarkemmin noi avustajat. Ei, kyllä tästä vielä hyvä video varmasti saadaan tästä aikaiseksi. Tästä on hyvä jatkaa niin sanotusti.